Katusennossa Paavali, niin hän joutui kiusaukseen. Sinä vankila joutui kiusaukseen ja sitten se perkele saatana käskee että hei Pertti, kun metroina raita eteen. Sitten minä teen sen, mitä perkele saatana käskee mun tekemään. Mä hyppään suoraan metroina eteen ja metroina tai ja minä olen kuollut siihen ja sitten se jo kenellekään ihmiselle se paljonkin kilailu, jos perkele saatana käskee, että tee sitä ja tätä, sitä ja tätä, niin teettekö teillä semmosia juttuja, että perkele käskee? Teettekö te sellaisia? Teette. Joo. On se paska puhetta. Joo. Mutta perkele saatana on semmonen, joka teille tekee kuussa. Älkää vastustako perkele saatana, koska perkele käskee tekee turmuuksi ja hävittömiä, niin sellaista ei saa tehdä, niin teidän täytyy voittaa perkele satana, että koska perkele on sellainen, mikä tekee kiusaa. Vai mitä hei?